Joo, eli mä oon Liisa Lilja, paratriathlonisti. Eli para siinä alussa tarkoittaa sitä, että mulla on liikuntavamma, eli toinen jalka puuttuu. Ja triathlon tarkoittaa sitä, että uidaan, pyöräillään ja juostaan, kuten vammattomat. Ero siinä, että onko niinku paratriathlon vai triathlon, on siinä, että meillä saa olla jotain apuvälineitä siinä suorituksessa. Eli mulla tarkoittaa sitä, että mulla on juoksussa juoksujousi. Pyöräilen yhdellä jalalla ja sit uinnissa tietysti ei ole mitään, että yhdellä jalalla tulee uitua. Matkat meillä on 7,5 uintia, sitten on 20 pyörää ja sitten 5 juoksu. Olen ollut lajissa nyt 5 vuotta. Kilpailin ensimmäisen kerran paralympialaisissa 2016, jossa paratriathlon oli myös ensimmäistä kertaa lajina mukana paralympiaohjelmassa. Pääsääntöisesti itse tulee harjoiteltua sit tietysti vammattomien kanssa täällä kotimaassa ja sitten kilpailtuu sit tietysti omaluokkalaisten kanssa, paratriathlonistien kanssa sitten tuolla maailmalla. Mutta en koe, että kauheasti se silti haittaa sitä mun harjoittelua millään tavalla, vaan vähän erilainen tapa sitten suorittaa se triathlon. Moi, mä olen Liina Nuoranen, 15 vuotta. Mä aloitin triathlonin 2 vuotta sitten Turun Urheiluliitossa nuorten ryhmässä. Mä harjoittelen tavoitteellisesti ainakin 10 tuntia viikossa ja nyt mä oon hakenut urheilulukioon. Nyt mä kuulun myös nuorten paralympiaryhmään ja nuorten paramaajoukkueeseen triathlonissa. Ja mun tavoitteita olisi nyt 2 vuotta kisata vielä Suomessa ja nostaa tasoa ja täysi-ikäisenä sitten kisata ulkomailla. Ja triathlonissa parasta on monipuolisuus. Hei, mun nimi on Hilla Läärä ja toimin Liinan henkilökohtaisena valmentajana. Liina tuli tosiaan mukaan meidän Turun Urheiluliiton nuorten triathlon-ryhmän toimintaan kesällä 2019 ja aloitti ihan harrastuspohjalta, mutta sitten nälkä on kasvanut syödessä ja harjoittelu on tavoitteellistunut paljon ja nyt Liina on jo nuorten paramaajoukkueessa. Triathlon on tosiaan tosi hyvä paralaji myös, koska meillä on 3 hienoa lajia, jotka on toisaalta aika yksinkertaisia, eli helppo tulla mukaan, tuttuja myös yleensä aloitteleville. Ja siinä mielessä myös liikuntarajoitteisenkin on helppo integroitua ryhmiin, nuorten ryhmiin ja aikuisten ryhmiin. Eli tosiaan para-valmentaminen ei eroa oikeastaan normaalista yksilöllisestä henkilökohtaisesta valmentamisesta juurikaan. Et mietitään ihan yhtä lailla kuin muutenkin jokaisen yksilöllisiä tarpeita ja eriytetään ja tehdään sitä harjoitusohjelmaa niiden omien tarpeiden mukaan. Eli tietenkin voi olla, että vamma joitain liikkeitä rajoittaa, mutta sitten voidaan aina löytää toisia vaihtoehtoisia tapoja tehdä ja harjoitella. Eli triathlon soveltuu oikein hyvin myös paraurheilijoille ja seurojen kannattaa ottaa paraurheilijoita mukaan ja markkinoida toimintaa myös heille.